tänne. Mä sain just äsken viestin, että mun kameran tilauserä on saapunut sinne liikkeeseen, mistä mä tilasin. Ja mä ennakkotilasin sen silloin lokakuussa, kun oli mun synttärit, ja sen piti saapua vasta tammikuussa, että mun piti saada se. Ja nyt tuli ilmoitus, että ensimmäinen erä oli saapunut, ja siitä erästä riittää mulle, että nyt loimittaa se mulle mahdollisimman pian, luultavasti jo saan sen ensi viikon aikana. Niin, mä oon aika innoissani siitä, mä ajattelin, että mä tuun kertoa heti teille, että kohta mulla varmaan vaihtuu kamera. Ja kun mulla on, kauankohan mä tällä kameralla on kuvannut. En mä uskalla sanoa mitään, että mä valehtelen, mutta on siis jo pidemmän aikaa. Tämähän ei ole ollut kauhean valovoimainen kamera, niin se on aina ollut vähän haasteellista, sit kun on just tämmösiä pimeitä tunteja, niin kuvata videota, joka ei olisi niin hirveän rakeista. Että se niin kun menee tosi nopeasti rakeiseksi ja niin kun huonolaatuiseksi se video, kun sitten kun on pimeää, niin tämä on paljon valovoimaisempi ja pystyn niin kuin sitten ulkonakin pimeässä kuvailemaan, vaikka siellä ei olisi lisää valoa. Niin, tosi kiva, mutta tämä käytän kyllä vielä sitten valokuvaamiseen varmaan tätä mun olemassa olevaa kameraa, kun mä mietin eka, että jos mä olisin tämän pistänyt myyntiin, mutta se on ihan kiva, että mulla on myös sitten, mä voin joskus videokuvatakin niitä mun valokuvasetkiä, kun mä rakastan valokuvata, niin mä voin sitten kuvata niitä. Meillä on aika kylmä. Meillä on tänään ollut kuin 12 astetta pakkasta ja meillähän on siis tämä yli 100 vuotta vanha talo, niin täällä on aina vähän vileä. Ja viime yönä meillä palo sulake sieltä päädystä, missä me nukutaan, just missä on Venlan ja meidän huone, tai siis Venlahan nukkuu meidän kanssa huoneessa. Sieltä palo sulake, koska meillä on sen saman sulakkeen alla varmaan vähän liian iso kuormitus, kun siinä on ilmalämpöpumppu, sitten siinä on, onko siinä 3 sähköbatteria sen saman sulakkeen vai 4, oliko 3? Ja sitten valasimia, niin sitten illalla kun mentiin nukkumaan, niin pakkanehan kiristyy yötä myöten, niin sitten se sulakepalo ja sähköt koko ajan meni, ja sitten me oltiin sieltä, että mitä? Mutta sitten me sammutettiin, me annettiin se yön olla pois, ja se sulake, että me ei ruveta nyt yötä vasten selvittää sitä, eikä me laitettu edes takkaa päälle, koska kello oli tosiaan niin paljon, niin sitten me ajateltiin, että on vähän ehkä myöhäistä ruveta lämmittää vielä takkaa, kun sen pitäisi antaa palaa alas, että saa luukutkin, että se varaisi sitä lämpöä, niin sitten tavallaan tuntuu oudolta nukkuu niin, että takka jäisi päälle ja sitten nukkuu itse, vaikka on aika turvallisia noita, meillä on tämmöiset pönttöunitakat, mutta kuitenkin se tuntuu vähän semmoiselta, että ei ehkä samassa huoneessa haluaisi nukkua ja silleen, että takkaa yksinään palaamaan, niin sitten meidät takkaakaan ruvattu lämmittää, niin oli vähän vilposta, että en mä tiedä paljon meillä oli siellä makkarissa, mutta nukuttiin kaikki tosi hyvin ja sikeästi, ei ollut mitään, että oltaisiin herätty kylmään, mutta sitten kun aamu heräsi, niin ei olisi halunnut millään tulla pois sieltä peitolta, että oli vähän silleen. Niin sitten me tehtiin sitten aamulla niin, että me sammutettiin ne patterit ja pistettiin vaan ilmalämpöpumppu päälle. Niin sitten se sulake ei ole nyt enää palannut, mutta siihen täytyy keksiä joku ratkaisu, että pitää saada. Että siinä on liikaa sen saman sulakkeen takana, varsinkin just tällä pakkasella. Mutta se on niin kuin, on tavallaan tottunut elää jo niin, että talvisin, kun on vanha talo, niin ikkunat vetää, lattiat vetää. Ja kaikki on niin kuin, että on viileätä täällä talvella silloin, kun ei ole takat päällä. Niin, vaikka on ilmalämpöpumppuja 3 tässä niin ja sähköpattereita, niin silti täällä se ei pidä sitä lämpöä samalla lailla kuin uusi tiivis talo. Niin siihen on jo itse tottunut, mulla on aina villasukat ja mulla on monesti, jos mulla on vaikka jotkut collegehousutkin, niin mulla on siellä alla sukkahousut. Tai sitten mä käytän just paljon kaikki villavaatteita niin kuin talvisin, että mulla on villahousuja, kotihousutkin, niissä on jotain villaa ja villapaitoja ja kaikkea, mutta sitten kun joku tulee meille kylään, niin se on aina, minun pitää laittaa niin kuin viesti, että muista ottaa villasukat, koska moni ei ole tottunut siihen, että on niin kylmä. Ja sitten taas vastavuoroisesti, kun me menen jollekin kylään, kellä on
ihan uusi, hieno, moderni talo. Ja sitten siellä onkin ihan semmoinen lämmin, niin mä huomaan, että mä oon pukenut ihan liikaa päälle sisäolosuhteisiin. Mutta joo, meidän piti tänään koristella kuusi. Meillä normaalisti on niin, että ensimmäinen joulukuuta otetaan vasta kuuset esille, mutta me otettiin tänä vuonna vähän aikaisemmin jo piristämään. Mutta nyt sitten, kun me oltiin ajateltu, että me koristellaan sitten ensimmäinen joulukuuta noin, niin sitten kun me käytiin nyt Vellan kanssa päivällä luistelemassa, niin pojatkin innostui siitä, kun ne oli sillä aikaa koulussa, niin ne halusi kans sitten päästä luistelemaan, niin ne lähti sitten luistelemaan. Mä halusin, että ne on siinä koristelussa mukana, niin mä en viittisi soittaa niitä vielä kotiin, kun ne on vasta hetken siellä ollut ja kello alkaa olla sen verran, että sitten kun ne tulee sieltä luistelemasta, niin se on varmaan vaan iltapala ja nukkumaan, kun huomenna on kuitenkin niillä koulupäivä, niin mä luulen, että se koristelu jää ensi kertaa, mutta ehkä mulla olisi sitten uusi kamera jo, niin sitten mä voisin kuvata sillä uudella kameralla meidän joulukuusen koristelun, ja mulla olisi pari semmoista askartelujuttuakin, mitä mä haluaisin ehkä kuvata ja kaikkia. Mä vaan nyt toivoisin, että se kamera tulisi nopeasti, että pääsisi sillä kuvailemaan. Ei tässä kamerassa silleen, tässä nyt mun nykyisessä ole mitään suurempaa vikaa, mutta se on aina vaan, kun se on vähän hämärässä niin huono, niin sitten mieluummin kuvaisi aina vaan valosalla, mutta nyt ei kauheasti valoisia tunteja ole vuorokaudessa. Marras, joulu, tammi, helmikuut on semmosia, missä on aika paljon pimeitä tunteja. Mutta joo. Nyt mä ajattelin laittaa varmuuden vuoksi kaikki takat päälle, tai me poltetaan siihen aina joka toinen, kun meillä on 10 tulipesää tässä, mitä me käytetään, niin poltetaan aina 5, ja sitten seuraavan päivänä sit toiset 5, ja sitten niin vuorotellaan niitä, niin mä laitan nyt noi 5 tulipesää päälle, koska on luvattu taas kylmä yö, niin ehkä meillä on vähän lämpimämpi yö nukkua tänään kuin mitä eilen oli.